Meidän ei tulisi omaksua epätervettä näkemystä siitä hengellisestä ruuasta, jota Jehova meille antaa. Ikään kuin hän antaisi meille kiven ruhjomaan meitä, käärmeen puremaan meitä tai skorpionin pistämään meitä. Ei olisi viisasta eikä sopivaa nurista niiden tarkistusten johdosta, joita tapahtuu totuuden ymmärryksessämme tai järjestömme menettelytavoissa. Ei olisi viisasta eikä kunnioittavaa koetella Jehovaa sydämessämme epäilemällä sisimmässämme järjestön kantaa erottamisesta tai korkeakoulutuksesta. Joillekuille heidän saamansa ravinto ei kuitenkaan tunnu riittävän. Muutamat ovat muodostaneet ryhmiä, joissa he ovat tutkineet itsenäisesti Raamatun hebreaa ja kreikkaa. Tarkoituksenaan analysoida uuden maailman käännöksen tarkkuutta. He ovat perustaneet internetsivustoja ja keskustelupalstoja, joilla he sitten vaihtavat ajatuksiaan ja väittelevät niistä. Toiset katsovat tarpeelliseksi tarjota internetpalveluja, julkaisuja tai muuta aineistoa täydentämään sitä, mitä järjestömme antaa. Orjaluokka ei kuitenkaan anna hyväksyntäänsä millekään julkaisuille, kokouksille tai internetsivustoille, joita ei ole valmistettu tai järjestetty sen ohjauksessa. Me olemme oppineet ymmärtämään Raamattua aterioimalla pöydässä, jonka Jehovan viestintäkanava on antanut ja kattanut eteemme. No jos vaikkapa vain sydämessämme kyseenalaistaisimme joidenkin veljien teokraattisen nimityksen, niin silloin luottamuksemme heidän ratkaisujaan kohtaan saattaisi heikentyä. Ja tämä voisi alkaa näkyä meistä ulospäinkin haluttomuutena mukautua heidän ohjaukseen tai haluttomuutena kuunnella Jehovalta tulevaa opetusta, jota nämä veljet välittävät. Luopiot Koorahin, Daatanin ja Abiramin tavoin kapinoivat totuutta vastaan, valittavat jatkuvasti ja hylkäävät jotkin orjaluokan järjestelyt. Ja siksi on välttämätöntä, että varomme heitä. Huomion kiinnittäminen luopioiden propagandaan tai kielteisiin huomautuksiin voisi saada meidät epäilemään hengellisen ravintomme arvoa. Jeesus korosti velvollisuuttamme olla uskollisia, kun hän sanoi, että joka ei ole minun puolellani, se on minua vastaan. Siksi on tärkeää, että pysymme kiitollisina. On tärkeää, että mietiskelemme sitä, millä tavoin Jehova siunaa järjestöään. Että pohdimme tarkoin, miten tunnollisesti Kristuksen veljet huolehtivat hänen maanpäällisestä omaisuudestaan. Hehän ottavat johdon saarnaamisessa, järjestävät palvontatilaisuuksia ja julkaisevat raamatullista kirjallisuutta nyt jo yli 630 kielellä. On tärkeää, että pidämme myöskin mielessämme sen etuoikeutetun aseman, joka meillä on nyt, kun me voimme nauttia hengellisestä paratiisista.